aina. Kullemusta aina. No niin, siitä lähti tekstiviesti. Teloittakaa neitsytä. Noin. Tuo on Ilmarin emäntä. Tuo on Ilmarin emäntä. Seppo akka selvennainen. Sepon akka selvennainen. Repäise emännän reisi. Pure puoli pohkeata. Pure puoli pohkeata. Kisko huoran vinttusuoni. Kisko huoran vinttusuoni. Vaimoni menetin. Mitään ei enää ole jäljellä. Pojan neitsyt. Pojan neitsyt! Mikä jumalaton ruikutus täällä raikaa? Ilmarinen, mikä hätä? Oli mulla elämänvalttikortit kerran kourassain. No totta puhut. Mutta minä menetin ne. No ei kyllä sanat suusta. Se oli niin taivaallista omistaa. No niin kyllä oli. Se oli niin. Taivaallinen. Mikä yhteensopivuus. Niin. Oli niin tuottoisa ja antelias kyllä. Mistä sinä Tollo Väinämöinen oikein puhut? No siitä sammosta tietenkin. No minä puhun tästä pojan neitsyöstä. Jaa, no olihan sekin neitsyöksi ihan kiva, mutta laitapa kuule nyt oikea asia. Siis siihen Sampoon. Minusta tuntuu, että se neitsytä on nyt kuollut ja Sampo on siellä Pohjolassa. Se pahainen akka petti meidät! No neitsyöthän on vaan hitaasti uusiutuva luonnonvara. No niin on! Vanhassa se on varaa parempi. Lähdetään hakemaan se Sampo takaisin. Ei vanavedettä kyllä kaada. Totta, mutta nyt mennään. Kallisista tyhjästä. Sekin on totta, mutta nyt me mennään. Ei tyttö, ei saa. Nyt me mennään eikä ruuhka. Kuinka oikein te olette menossa Pohjolaan? Minulla on kostettavaa vanakkalle, kyllä maletetta vekkiä. Joo, mutta nämä on kuule miesten hommia eikä mitään tommosia naisten miesten hommia. Ei oo miesten hommia. Indiscutibilmente! Jos minä olen naisten mies Casanova, minä olen tunnettu naiselta. Minä olen herra Hidalgo, Italian maasta. Meillä on veromatone. No, mutta kosto on meille italialaisen veressä, kun me tuttimme täältä. No. Eikö ole ikinä kuullut vendettasta? Onko sekin joku veitsyt vai? Ei, se on kuin verkosto! No, kyllä tää minut nyt vakuutti tää kaveri. Leikka kuule remmiä ja lähetään porukalla sinne pohjoiseen. Tärkeintä on. Letta perään. Tärkeintä Yes. on.
Tärkeintä on, että se akka saa opetuksen. Nyt mennään! Mitä ääniä tuolta portilta kuuluu? Härän kierrän ympäri orren. Sammon. Kasvuun. Aha! Milläs asioilla te tänne tulette minun linnaani? No! Kuule akka! Kuule, akka! Kuule akka! Se Sampo kuuluu meille! Teikö kuollut? Vai, kuulepas nyt Ilmarinen, kun sinä et tainnutkaan lukea ihan näitä sopimuspapereita. Se, joka koodaa Sammon, luovuttaa täten kaikki Sammon käyttöoikeudet Pohjolan emännälle ikuisiksi ajoiksi. Sammon ja pysyy minulla. Maistuiko? Tämä alkuperäinen olisi voinut olla tosi maukkaampaa. Ei nyt loppu tämä naurelu! Sano jäset tänne! Ei se. Geneve sopimus kieltää sen. Geneve sopimusta ei näy paikan päällä. Kaikki menettävät tajutaan se, jos luettiin. Sormet korviin. On ja on. Missä virtaa? Rakastavaiset huomaamattaan eri suuntiin. Sieraimissaan hitaasti poistuva tuoksu toisistaan ehdottoman kukaan aikaan. Kaikilla likuva tuoksuu. Sitä äkkiä herää samaan tuoksuun. Leo vimmatusti vastavirtaan. Sinne missä virta haartui. Kaisla lipuu virran vauhtia alajuoksuun. Suun kuivalle mullallesi panen parantumattomimman haavani vainoksi. Just tätä erotiikkarunoilija Dobermanin kirjaa olen etsinyt kaikista antiparioteista, ja nyt se on mun, ja mä saan kaikki vaipumaan transsiin. Kuuluuko se? Sampo. Ja nyt äkkiä kotiin. Se oli jäädyttävää. Ilmarinen. En tarvitse 7 päivälehtiä. Ja